Bueno, si quieres, puedes estar unos. ¿Le habéis hecho esa paeta? Sí. Mitä te otatte mukaan? Mitä te otatte? Ei hirveesti kerta marjoja. Kerrotaan sen verran, että se saa sen kokemuksen. Elämysmarjastusta. Mä oon myöskin mä oon vähän puolikuntoinen. Mä en halua mitään ihan hirveä isoa lenkkiä. Mennään sinne, missä me oltiin viimeksi, koska siellä ei nyt ole sen jälkeen käyty, niin sinne on tullut lisää. Paitsi jos toi on siellä toi hienoset, niin silloin me ei voida mennä sinne.